hei! Vielä lisää näitä videoita. Eli kun mut kysellään kauhean usein, miten mä teen hiukset, niin yleensä mä teen silleen, että kun mä oon käynyt suihkussa, niin mä laitan paperit päähän ja mä kuivaan ne sitten föönillä ja sitten ne jää siihen muotoon. Ja ne kestää sille aika hyvin 2-3 päivää. Mutta sitten tällä viikon päivin, kun alkaa olla vähän rasvasempi tukka ja muuta, ja se niin muoto ei enää oikein siellä, niin sitten mä turvaudun suoristusrautaan. Mutta tällä suoristusraudalla mä teen vähän kiharaa, niin mä nyt näytän teille, miten mä teen sen. Eli mä otan tämmöisen pienen hiussuortuvan. Mahdollisimman periaatteessa ohut, mutta melko leveä saa olla. Ja sitten se menee vähän nopeammin, mutta sitten kuitenkin sitä on sen verran vähän sitä hiusta, että se pysyy pidempään se kihara. Se miten mä teen sen, mä oon aika laittanut hiuksiin kyllä semmoista lämpösuoja-ainetta. Itse mä käytän hetkinen, kenenkähän se on. Mä en nyt muista suoraltaan sitä. Alternan, mutta niitähän nyt on vaikka mitä vellaa ja muuta, mitä voi käyttää, että kukin löytää varmasti jo itsellensä sopivimman. Ja sitten mä teen sitä, että mä laitan ekaton tuohon päälle, mä laitan tuohon väliin se hiussuortuva. Sitten mä alakautta tuon ylhäältä sen ylös näin, että se tulee tuolta niinku alaspäin tuo suortuva. Mutta sen jälkeen mä vielä käännän puolikierrosta tätä suoristinta poispäin itsestäni. Ja sitten mä rupean pikkuhiljaa viemään sitä alaspäin. Pikkuhiljaa. Ja mitä hitaammin tämän periaatteessa tekee, niin sitä pysyvämmät kiharat jää. Noin. Sitten tuli aika kihara. Eli toistetaan vielä kerran. Otetaan täältä toiselta puolelta. Miten mä teen, niin mä yleensä aloitan tuolta alahiuksista. Noita alimmista hiuksista. Ja sitten mä tänne ylös kerään näitä suorttuvia tommoselle klipsillä. Noin. Sitten ylös, sitten kerran poispäin ja sitten alas. Taas yksi. Nyt mä yritän tuoda vähän saman lähelle, että näette. Mä en tiedä näkyykö tässä kauhean hyvin kun mä teen, mutta eli tohon välikköön, alakautta ylös, puoli kierrosta pois tästä päin ja sitten vaan lähdette vetää alaspäin. Sille että tää hiussuortuva tulee tänne alaspäin. Siinä. Ja sit vaan läpi kaikki hiukset, niin sillä saan tämmöstä kikkuraa. No niin, siinä olikin. Palaan taas kohta.